Teräksen lujaa osaamista. Kronimo. Islantiin ja Pohjois-Amerikkaan. Mukavasti ja nopeasti. Iceland Air. Teemu Majander, suurin odotuksen kauteen lähtenyt joukkue nyt viimeisessä ottelussa tilanteessa, jossa voit olla pudotuspeleihin ja tappiolla sijoitus on viimeinen. Onko tämä sinun valmentajaurasi suurin ottelu? No, se on ainakin yksi kovimmista paikoista, missä on ollut. Se on totta, että kausi piti aloittaa kovalla kyydillä, mutta se ei ole sitten mennyt lainkaan sen suunnitelmien mukaan. Mutta toisaalta niin edelleenkin me ollaan tässä hevoskisassa mukana ja tästä paras hevonen menee jatkoon. Onko sulla tänään valmentajana käytössä täysi pelaajapaletti? No, ei tässä kohtaa varmaan kenelläkään ihan täyttä palettia ole, eikä meillä tässäkään ole ihan täyttä. Mutta on hienoja paluumuotoja. Esimerkiksi Mikko Ylikoski pukee tänään hartiasuojat tällä kerran pää. Haluaa vielä auttaa joukkuetta eteenpäin. Mikä on Mickey Jane status? Mickey Jane pelaa myös. No, Dashon Newell pelasi edellisessä ottelussa ja Elliot Jeffcoat oli tuolloin sivussa. Onko tilanne sama myös tällä kertaa? Se on sama. Dash aloittaa tänään. Newell käytännössä yksin vastasi heittojaardeista ja Tuukka Lehtonen, että oikeastaan Lehtosen veljekset kahdestaan sitten juoksujaardeista. Keiden muiden on nyt tänään noustava esiin jakamaan tuota taakkaa? Onhan siellä totta kai muidenkin noustava. Lehtosen veljekset toki tekevät kovaa työtä siellä linjan takana ja meidän linja on pelannut kyllä näissä kahdessa ottelussa todella hyvin. Mutta tokihan myös muiden laitahyökkäjien, tietysti mikin kun pääsee kentälle, Ilari Laine ja Eero Hiltusen on myös tultava sieltä esiin ja aivan varmasti he tulevat siinä vaiheessa, kun kuopiolaiset, jos liikaa keskittyvät näihin edellä mainittuihin nimiin. Teillä on aika lyhyt valmistautuminen tähän kauteen. Mihin tämän viikon aikana olette kiinnittäneet huomiota? No, toki asia palautumiseen täytyy keskittyä, että kovin paljon ei voi rytyyttää herroja. Että maanantaina mentiin varovasti ensimmäistä kertaa, tiistaina vedettiin täysillä ja eilen sitten vielä viimeisteltiin tähän näin, että käytiin ne keskeisimmät asiat läpi, mitä täytyy Kuopiota vastaan pitää mielessä ja sitten muuta kuin pussia tänä aamuna. Kuten alkuun todettiin, niin tämä on oikeastaan semmoinen tripla- tai kuittitilanne teille. Mihin tämä ottelu tänään ratkeaa? Se ratkeaa siihen, että kenellä oikeasti on halua voittaa tämä ottelu. Että kuopiolaisille tokihan tämä on ihan täysin paineeton tilanne heille. Heidän tilanne ei mene ylös tai alas, riippumatta siitä, mitä tässä käy. Mutta toisaalta en mä jaksa uskoa, että he kotiyleisönsä edessä haluaa lekkeriksi heittää. Ja meillähän tässä on kaikki pelissä. Kohta me nähdään, miten tässä operetissa tulee käymään. Kiitos Teemu ja Tsemia matsiin. Kiitoksia.